Missä me ollaan? Mehhilä. No niin. Elikkä Lahdessa. Trail Center Vai Hollolas, mikä tää on? Yleislahti. Joo. Niin, Heinolassa. Ollaan lähdetty pyöräilemään. Ekat kisat. Arttu puuttuu nyt tänä vuonna varmaan näistä kisoista kokonaan, mutta kattokaa kuka on taas back in business. Täällä ollaan. On hyvä. Ja kattokaa. Ui. On hyvä. Taisi olla äsken akkupumppukin käytössä. Oli. Eka kerta. Eikä, no niin. Ihan. No niin. Jep, baanalle. Joo, eli tässä oli alkuun paljon poljettavaa. Ei tänään poljeta ihan Max Effort. Tää taisi olla sisälti pitäisi kulkea paljon kovempaa ja isommalla vaihteella. Nyt on alipipolkemista. Ei oo vielä tarvii jarruihin koskea. Kohta tarvii. Rankka pätkä. Tulee olemaan kun yrittää ajaa. Ai kun liikaa jarroa. Juu! Se oli hauska. Wow, kun on liukasta. Otetaan vähän ylempiä linjoja, niin pitää paremmin. No niin. Sitten käytetään vähän tuolia. Vähän yritetään polkasta tosta. Ja pienessä juuria. Joo, ei noin alas. Toi olisi pitänyt tuplata. Se kääntyikin jyrkemmin. Ton pois kokeilla ulkoa. Oi, miten huono mutka. No olisi tärkein ajaa paremmin. Tie. Joo. Se on semmoinen. Ja heti huono linja. Ja heti toinen huono linja. Nyt ei kyllä kannattanut peesata. Ei se mitään. Yritetään nyt alkaa ajaa.
Toi kannattaa joo kopsata. No huonosti meni kyllä sekin. Toi olisi pitänyt ajaa ulkoa. Nätihköstää nelosen alku. Tätä on vaan vähän vaikea ajaa hiljaa. Toi menee koko ajan pitkäksi, en tiedä miksi. Tästä on vielä yksi ohut. Tää. Ton voi ajaa paljon kovempaa. Tää oli paha. Oppa. Oi, se on kyllä hauska. On hauska.
Mylsy, mitä teit? En kattonut eteen. Noniin. Oliko hyvät treenit? Oli hyvä treeni. Joo, siis on erilaisia pätkiä ja mikä on kiva, niin mikä harmittaa aika vähän, mutta mikä on tosi kiva, niin ei ole samaa mitä aina on. Niin. Mites sulla? Aika hyvä. Ei mitään. Yllättävän hyvä siihen näin, ettei ole paljon pyörää ajettu. Käydään vielä katsomassa noit pojilta mietteet. Mun hyvää kaiuttimä, ei kun mikrofoni. No, mites kokeneet konkarit? Eetu ja Janne, oliko kivaa? Joo, ihan hauskaa. Hyviä pätkiä. Joo, Jannekin sanoi hyviä pätkiä. Mukavaa ulkoilua. Jos joku ei tiedä, niin Janne sanoi tossa kun oltiin 3 ajettu, että ei muuten tunnu reides yhtään, että koska aletaan ajamaan. Varokaa pappasarja huomenna. On kattonut sun reeneen ja lyyttidataa ja kaiken näköistä ja kuullut Mylsyltä legendaa. Ja kattokaa, joo, on S-Works runko on hieno, mut sähköpyöräsarja. Perustele. Haluaisin kokeilla, miltä tää tuntuu, tää helppo elämä. Ei se nyt tarkoita, että tää välttämättä pysyvä ratkaisu on, mutta nyt mennään tää viikonloppu täällä. No hyväksyn perusta. Aina kaikkea pitää kokeilla ainakin kerran elämässä. Niin ja sitten on tässä se Kuraläppä-mediakuvio. Mistä mä tiedän puhua näistä jutusta, jos mä en oo ite kokeillut. No hei. Se olisi pelkkää teoria. No, hyvin perusteltu, saat anteeksi. Kiitos. Emme pyytänyt anteeksi. On se jätkä. Ei pääs mitenkään, katsotaan saadaanko kiinni tästä miestä. Ei kyllä saada, kun ei saada lukkoa kiinni. No niin, nyt olisi lukko kiinni. Tälleen kun sen pääsis, niin siitä sais kyllä polkastua paremmin. Katsotaan, kohta vähän polkastaa, kun on vähän iso vaihe. Kokeillaan. Joo, ei oo mitään järkeä. Mylsyt paskat suuhun. Anteeksi liian. Ja baba.